Hunaja on ainetta, jota voi nauttia sellaisenaan tai käyttää vaikka laitossa. Sitä käytetään myös kosmetiikassa, ihon ja haavojen hoidossa sekä lääketeollisuuden ainesosana. Ja kaiken tämän lisäksi se on myös mehiläisen paskaa. Tämän täytyy olla salaliitto. Salaliittopodi. eli Silja ja Eetuko. Nyt heitit aikamoisen väitteen pöytään, siis mehiläisen ulostetta on... No käytännössä. Tämä... Niin, käytännössä. <laughs> Eli sä siis tarkoitat sitä, että kun mä nyt otan aamu teen ja niin. sitten maustan sitä sokerin sijaan hunajalla, niin mä siis käytännössä syön paskaa. Niin, siis se on luonnon tuotetta, paskakin on luonnon tuotetta tietenkin. Ja onhan se niinku terveellisempi vaihtoehto kuin sokeri. Hän sitä niinku kukaan voi väittää vastaan, mutta se, että se ikävä kyllä on niinku eläinperäistä paskaa, No siis tavallaan mun ei ole ihan hirveän vaikea tota ymmärtää, mähän en ole iso hunajan fani, että se vähän maistuukin siltä. Niin. Mutta se on vaan niin sitten jännä, että, et kun hunajiikin on tosi erilaisia, ja mulla on tässä itse just Wikipedia auki, ja täällä kerrotaan, että että hunajan koostumus riippuu niinku tosi monesta asiasta, niin mä vaan mietin, että riippuukohan se sitten myöskin siitä, että onko sillä mehiläisellä ollut hirveä krapula. Niin. Että onko tämmöistä niin sanottua varpushunajaa liikkeellä, jos on vähän löysempi koostumus. No, mutta sitähän on juoksevaa hunajaa. Sitten on sitä niin kovaa, mitä pitää hän sillä lusikalla niin kuin kaivertaa sieltä. Ei, ja, niin. Että kyllä sitä on kaikenlaista. Ehkä mut... Sitä on, näin. Mutta se, mikä muutos, niin väitteessä eniten hämmentää, on siis se, että täällä myöskin sanotaan, että hunaja on ainetta, jonka hunaja mehiläinen on tuottanut ravinnokseen. Eli niin. siis itselleen. No niin, siis mehiläistähän on vähän tämmöinen surullinen tapaus, että ne joutuu niinku, niillä ei ole muuta ruokaa, niin ne syö sitä omaa jätettään. Niin siis mehiläistähän on niinku muutenkin luonnossa vähän surullinen tapaus, niin kaikki tuntee ampiaisen, joka on niinku hirvittävä ja mm. pelottava ja kaikki pelkää ja se on niinku semmoinen, pitää oikeastaan niinku semmoista suurta valta-asemaa useammassakin kesäpuutarhassa. Mutta tota, sitten taas mehiläinen on vähän semmoinen, ah kato, tossa se tulee, ui, onpa pelottava ää, ei olekaan se on mehiläinen. Niin. Että tavallaan ihan vähän semmoisia Niin, mutta sitten silti ne väliin liiskataan ihan vain sen takia, että ne hetkellisesti voidaan sekoittaa siihen ampiaiseen. Niin, et satut vaan <coughs> olemaan saman värinen, niin. niin. tapetaan toi nyt niinku ajankuluksi tästä pois, että jos se muuttuukin ampiaiseksi. Niin, Ikävä kyllä. kohtalo heille. Niin, mutta tämä on niin kuin tosi mielenkiintoinen tämä prosessi, miten tämä hunaja syntyy. Että, että mulla on tässä ihan niin kuin tarkka kuvaus siitä koko prosessista. No niin, nyt kaikki kotikemistit sitten niin, tarkkana. Niin, se menee näin, että, että mehiläisellä on leuan alla tämmöinen pitkä kärsä, siis mehiläisen mittapussa pitkä kärsä, että oikeasti eikä lyhyt kärsä, jolla se imee niistä kukista mettä. Ja sitten kärsästä se mesi kulkeutuu mehiläisen tämmöiseen spesiaalin mesimahaan. Mulla on itellä kans mesimaha <laughs> viikonloppuja varten. Niin, kyllä. Ja se mesimaha on mehiläisen takaruumissa oleva tämmöinen paksu osa, missä se sitten se kehittyy pikkuhiljaa se mesi hunajaksi. Mm. Ja sitten sen jälkeen se mehiläinen niin kuin, jollain tavalla, mä en tiedä tuleeko se niin kuin, onko se niinku paskaa tai oksennus tai mitä se loppujen lopuksi on, mutta se, sinne kenno sen sitten. No väristä päätellen sanoisin, että ehkä kusta. Niin, no jotain tällaista. Elimmänkin. Mut kuitenkin, kuitenkin. tavallaan niin. vähän niinku nestemäinen. Niin. Mutta se, se, on niinku jännä, että miksi pitää mennä sinne niinku kennoon kusemaan. Niin. Ja tavallaan luulisahan se nyt, että se saattaa sattumaan varaisesti tulla niinku vähän mihin sattuu se puna niin. ja, Että jos se on niinku tämmöinen tavallaan niinku ulostuksen tai jonkun muun kautta poistumisen tuote, niin mikä siinä on, niin kuin, että he tekevät itselleen tämmöisiä niin että heillä on niin erikoinen vc systeemi Niin, että tavallaan miettikää, kuinka neroja niin kuin mehiläiset on siinä. Et esimerkiksi me ihmiset ollaan kehitetty itse meidän niin vesivc, mm. jossa me niin kuin vedellä huuhdellaan meidän paskat ja kuset menemään. Mutta mehiläiset on rakentanut tämän systeemin niin, että he käy kusemassa siihen kennoon ja sitten ihmisen... Tulee hakemaan sen kusen sieltä pois. Siellä on tällainen niinku jätehuolto. Niin, kyllä. Ja sitten me pidetään heitä ihan väsykeinä, mutta tämä on niinku neroja. Niin, ihan on neroja. Ja eihän sitä tiedä, niinku, eihän kukaan ihminen ole ikinä varmaan kokeillut niinku, kusta kennoon. Et jos sitkin tulisi hunajaa. Niin, niin siis, mitä tässä kaupungissa varsinkin viikonloppuisin tällä niinku hyvällä säällä seuraa, niin kyllä oikeastaan kaikkiin muihin paikkoihin on ihminen jo keksinyt kusta. Niin. Mutta ei vielä ehkä kennoon. Niin. Ehkä tässä on nyt muutamalle <laughs> kännikalalle niin paikka tehdä pikku fyrkat niin, sillä, kyllä. että vaikka tekee ihmishunajaa. Eihän sitä niin kukaan ole testannut. Just varsinkin tämä mesi, mesimaha niin. Tota ilmiökin, niin kyllä tuolla aika monta mesimahaa istuu terassilla. <laughs> niin. niin. Kyllä siitä varmaan kennollisen, jos toisenkin saisi liruteltua. Niin. Et ihmiset on tehnyt niinku hunajaa, tämmöistä valehunajaa. Sitähän on, sitähän on ollut uutisissa viime vuosina tosi paljon. että et myydään niinku kaupoissa tämmöistä hunajaa, mikä ei sisällä hunajaa, vaan siinä on vain jotain fruktoosia ja glukoosia ja jotain erilaisia e aineita Erikoista. Mutta siis täm, tämähän ei ole niinku välttämättä mikään ihan helpoin tehdä, koska just täällä mun rakastamassa Wikipediassa lukee, että hunajassa on yli 200 erilaista ainetta. Niin. Kerro mulle, mikä helvetin kemisti toi mehiläinen on, että sä käytät metästä etsimässä niinku 200 erilaista ainetta. Mistä et, esimerkiksi itse lähtisit etsimään rypäle sokeria tai fosfataasia? niin. mehiläinen. Niin, en tiedä. Siis ne on kyllä fiksuja tyyppejä. me, ne... onhan niistä tehnyt elokuviakin. Ja niin hänellä on tämä oma elokuva. Niin. B. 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 Ja sitten heillä on se autokin, se Beatle. Niin liittyykö tämä, että onko niinku No joo, en mä tiedä. Meneekö vähän liian synkäksi <coughs> niin. Mutta siis niinku anyways, täytyy vain niinku, mehiläisille siinä mielessä antaa pinnat, että et niinku aikaisemmin käytiin läpi, niin he on vähän väsyköitä ampiaisiin ja muihin verrattuna. Mutta on he onnistunut niinku, aikamoisen jekun painamaan, että täälläkin niinku, kaiken maailman teen lipittää, että vetää heidän paskaan naamariin, minkä kerkee. Niin. Ja vielä ihan mielissään. Niin, että tässä niinku, täs hunajassa ehkä se salaliitto on just siinä, että niin kuin kaikki pitää hunajaa ihan niin ihmeä, Mullekin on lääkäri siis niin kuin ihan suositellut, kun mulla on ollut että Et Otan joka päivä yksi ruokalusikallinen hunajaa. Että niin ihan lääkäritkin on sitä mieltä, että se hunaja on terveellistä. Ja varmaan se onkin terveellistä, mutta todellisuudessahan se on ihan tämmöistä niin mehiläisten jätettävää. Mutta kuka sitä on niin kuin ensimmäisen kerran mennyt maistamaan? Kenellä on tullut niin se idea, että hei, tuolla on tämmöinen mehiläispesä, otanpa tuolta tommosen seinäkennon ja kaadan kuuman veden sekaa. Niin. No Nalle Puhhan oli mun mielestä ainakin yksi ensimmäisistä, joka sitä maista. Niin, niin. Et, et, siinä mielessä ehkä propsit nallepuhille Puhille. Monesti häntäkin pidetään vähän tämmöisenä ehkä ei niin terävänä niin. kynänä. Niin. Mutta kuitenkin tämmöisen suuren lanseerauksen mennyt tekemään. Niin. Ja sitten onhan nämä turkulaiset, niin kuin nämä tepsikaverit. Nehän on hunajata. Niin, niillä on hunajata kanssa. Mutta pitäisikö, tässä sitten vaan niinku, että itsekin lähtee kokeilemaan eri eläimien paskaa? Niin. Ja vaan niin kuin, että minkä sekaan sitä voisi laittaa. Niin, esim. näitä Jana, jäniksen niin papanoita, niin niitä vaan kuppi ja maitoa päälle. Mutta toihan niin. tekee jotain. toi Ai niin. nest, nestle, ai niitä, mutta siis, niin jo. jotain oravan paskaa tai niin. linnun. Tuossa esimerkiksi Töölönlahdella, niin olisi Kanadan paskaa, niin, kai niin. sitäkin nyt voi Mitä keittää. <laughs> Pitää, ja käteen. <laughs> Pitää lähteä kokeilemaan, että mitä siitä syntyy.